Kiitoksia. Ja oikein hyveellistä iltapäivää vain minunkin puolestani, hyvät ihmiset. Hauska olla täällä teidän kanssanne tätä pientä iltapäivähetkeä jakamassa. Hyveistä on siis puhe ja nimenomaan hyveistä työssä. Kuuluuhan tämä mun ääneni sinne taakse saakka. Hyvä, loistavaa. Jos hyveistä halutaan vähänkin vakavissaan puhua, niin on syytä aloittaa A:sta, nimittäin A niin kuin antiikki ja Aristoteles. Aristoteles ei suinkaan ollut ensimmäinen, joka hyveistä puhui. Hän liittyi siinä jo olemassa olevaan traditioon. Mutta Aristoteles oli ensimmäinen, joka rakensi hyveistä tällaisen eettisen järjestelmän, joka yhä edelleenkin on täysin käyttökelpoinen. Aristoteleeseen on pakko ottaa kantaa tavalla tai toisella, jos hyveistä aikoo puhua tässäkin ajassa. Ja sen takia Aristoteles on varsin hyvä pohjatyöntekijä myös meidän hyvepohdintoihimme. Näyttää siltä, että tässä maailmassa kaikki muu muuttuu, mutta ihminen ei muutu mihinkään. Ja sen takia pari tuhatta vuotta sitten ajattelutkin asiat edelleen on ihan päteviä. Aristoteles aloittaa hyveeettiset pohdintaansa kysymällä kaksi kysymystä. Ensinnäkin, millainen on hyvä ihminen? Ja toisekseen sitten, mikä on ihmiselle itselleen hyvää? Ja se, mikä tässä Aristoteleen kysymyksen asettelussa on merkittävää, on se vastaus, jonka hän näihin kysymyksiin antaa. Nimittäin se, että hän antaa yhden ainoan vastauksen näihin kahteen kysymykseen. Kyse on hyveellisyydestä. Hyvä ihminen on hyveellinen ja toisaalta hyveet ovat nimenomaan se, mikä on ihmiselle itselleenkin hyväksi. Tähän on hyvä hetkeksi pysähtyä sen vuoksi, että tämä ei ole mikään itsestäänselvyys meidän ajattelussamme tänä päivänä. Nyt jos mä kysyisin teiltä kysymyksen, kumman ottaisit sen, mikä on hyvää ja oikein, vai sen, mistä on itsellesi kaikkein eniten hyötyä, niin luultavasti noin 98% teistä pystyisi 5 sekunnin määräajassa valitsemaan jomman kumman. Ne loput 2-3% jäisi sitten vähän miettimään, että onko tämä nyt ihan näin yksinkertainen asia. Jos tämän kysymyksen esittäisi Aristoteleelle, niin Aristoteles sanoisi, että ei noin voi kysyä. Kysymys on ihan väärin asetettu. Ei voi valita näistä kahdesta. Ei voi ottaa joko sitä, mikä on hyvää ja oikein, tai sitten sitä, mistä on itselle eniten hyötyä, koska nämä asiat kulkee käsi kädessä. Jos haluaa ottaa yhden, on pakko ottaa myös toinen, ja jos ei halua ottaa toista, ei voi ottaa kumpaakaan, koska hyveet ovat sekä parasta, mitä ihminen voi itselleen antaa, että myös hyvin ja oikein. Ja näin ollen on kyse näistä kahdesta asiasta samaan aikaan. Hyveet ovat, näin Aristoteles ne määrittelee, ne luonteenpiirteet ja ominaisuudet, jotka tekevät ihmisestä hyvän. Eikä itse asiassa ollenkaan vain ihmisestä, vaan ylipäänsä oliosta kuin oliosta. Jokaisella oliolla on omat hyveensä. Veitsen tehtävänä on leikata, ja sen takia veitsen hyveenä on terävyys. Hevosen hyveenä on nopeus ja kestävyys, koska hevosen täytyy kuljettaa ihmisiä ja tavaroita paikasta toiseen, ja hyvä hevonen on nopea ja kestävä. Ja ihminen on sitten taas hyvä ihminen, se ihminen, jolla on kaikki ne luonteenpiirteet ja ominaisuudet, jotka tekevät hänestä ihmisenä hyvän. No, miten tämä kaikki liittyy työelämään? Ei itse asiassa millään tavalla, ei vähimmässäkään määrin, jos kysytään Aristoteleelta. Aristoteles oli nimittäin sitä mieltä, että nämä hyveet, ne on tarkoitettu vain sille ihmisryhmälle, joita hän nimitti Ateenan vapaiksi miehiksi. Niille yläluokkaisille ateenalaisille, joilla ei ollut koskaan tarvetta tehdä päivääkään työtä. He elivät vain varallisuutensa turvin ja antoivat sitten työt kaikkien muiden käsityöläisten ja orjien tehtäviksi. Aristoteles oli sitä mieltä, että vain näillä ihmisillä on sekä aikaa että kykyä
omaksua hyveet ja oppia toimimaan niiden mukaan. No, se mitä nämä Ateenan vapaat miehet päivät pitkät tekivät oli se, että he istuivat erilaisissa hallinnollisten elinten kokouksissa ja sitten lopun aikaa siitä päivästä kuluttelivat kävelemällä siellä ympäri Ateenan kuijia ja pylväskäytäviä ja lobbaamalla toisiaan päivän polttavista kysymyksistä. Eli tekivät juuri sitä, mitä aika monet tekevät tänään työkseen. Maailma muuttuu niin paljon, että käsitys työstä ja siitä, miten sitä tehdään, on tänään aika lailla erilainen kuin Ateenan, antiikin Ateenan aikoihin. Mistä voi päätellä, että jos Aristoteles eläisi tässä maailmassa tänään, niin hän luultavasti olisi ensimmäisenä teroittamassa meidän mielimme sitä, että hyveet ovat tärkeitä myös työssä. Koska totta kai ihmisen on hyvä olla myös työssään hyvä. No, jos hyveet ovat ne luonteenpiirteet ja ominaisuudet, jotka tekevät ihmisestä hyvän, niin työn hyveet ovat silloin ne ominaisuudet, jotka tekevät ihmisestä työssään hyvän. Ei se sen monimutkaisempaa ole. Miten hyveet sitten liittyvät työn etiikan kenttään? Muutama esimerkki. Me ollaan tuolta 80-90-luvun taitteesta saakka puhuttu työelämän arvoista. On käyty arvokeskusteluja, on organisaatioiden ja yritysten tasolla määritelty arvoja, julkistettu ne ja sitten pidetty niitä esillä siinä jokapäiväisessä toiminnassa enemmän tai vähemmän hyvällä menestyksellä. Arvot ja hyveet ovat hyvin läheistä sukua toisilleen. Me puhutaan arvoista silloin, kun me tarkoitetaan niitä hyviä asioita, joiden me toivotaan ohjaavan omaa toimintaamme, niitä ideaaleja, joihin me pyrimme. Hyveistä puhutaan siinä vaiheessa, kun näistä hyvistä asioista, näistä arvoista on tullut oikeasti totta. Silloin, kun ne oikeasti tapahtuvat siinä meidän jokapäiväisessä työssämme. Eli näin ajatellen, hyveet ovat ne, mihin jokaisella rehellisellä arvoprosessilla aina pyritään. Tavoitteenahan on kuitenkin se, että ne arvot toimisivat myös käytännössä, eivätkä vain olisi jonkinlaisina yläkäsitteinä ohjaamassa toimintaa, niin että niihin aina pyritään, mutta ei koskaan niihin päästä. Sen jälkeen, kun tässä ollaan yli 20 vuotta puhuttu arvoista, niin voisi ajatella, että aika on kypsä pikkuhiljaa siihen, että me otetaan seuraava askel ja ryhdytään toden teolla paitsi puhumaan, niin myöskin tekemään totta siitä, mitä puhutaan. Ja näin ollen hyveet on aika hyvä, joskin huomattavasti paljon rankempi ja vaativampi työkalu työelämän etiikan kehittämiseen kuin arvot, koska hyveet eivät anna minkäänlaista armoa siinä vaiheessa, kun ne eivät ihan käytännössä toimi. Jos arvo ei toimi käytännössä, niin sen voi silti ajatella ohjaavan sitä toimintaa, koska siihen kuitenkin pyritään. Jos hyve ei toimi käytännössä, niin sitä ei sitten ihan yksinkertaisesti vaan ole olemassa. Ei voida sanoa, että oikeudenmukaisuus olisi meille mikään hyve, jos me emme sitten jokapäiväisessä toiminnassamme sitä toteuta. Toinen asia, johon hyveet jollain tavalla liittyy, on tietysti sitten säännöt. Me ollaan aika sääntöorientoitunut yhteiskunta. Meillä on monenlaisia sääntöjä, joiden varassa me pelataan. Meillä on lainsäädäntö, meillä on työpaikan pelisäännöt, kaikki mahdollinen litania erilaisia sääntöjä, periaatteita, käskyjä, joiden mukaan meidän pitäisi elää ja toimia. Me käytetään sääntöjä monta kertaa sellaisissakin tilanteissa, joissa säännöt eivät itse asiassa olisi välttämättä edes tarpeellisia. Sääntöjen ominta-aluetta on siellä, missä pitää saada torjutuksi katastrofi. Käskyt ja kiellot, kaikki ne seurauksineen ja sanktioineen, on hyviä silloin, kun meidän täytyy saada esimerkiksi turvallisuus toimimaan täydellisellä tavalla. Silloin pitää tietää, mitä ehdottomasti joko ei saa tehdä tai mitä ehdottomasti pitää tehdä. Mutta se, että kouluissa on oppilailla sellaisia järjestyssääntöjä kuin, että aina kun opettaja tulee käytävällä vastaan, häntä pitää tervehtiä, tai että aina kun tulee sisään, pitää ottaa pipo pois päästä, niin se on vähän sääntöjen
väärinkäyttöä, koska ei tällaisia asioita tarvitse välttämättä säännöillä säädellä, ellei me haluta tehdä elämästä pelkkää sääntöjen vahtimista, mihin meillä itse asiassa ei ole aikaa, jos me halutaan tehdä jotain työtäkin siinä ohessa. Aika monet asiat pystytään tekemään sen mukaan, että me mietitään, minkälainen on hyvä työntekijä, minkälainen on hyvä oppilas koulussa, minkälainen on hyvä työyhteisön jäsen, minkälainen on hyvä esimies, ja mietitään, mitä ominaisuuksia me tarvitaan sen sijaan, että me rakennetaan sääntö jokaisesta asiasta. Sääntöjä ehdottomasti tarvitaan, mutta siihen rinnalle on hyvä ottaa vähän kevyemmäksi työkaluksi hyveet, jolloin me pystytään oikeasti muokkaamaan sitä työelämää oikealla tavalla oikeaan suuntaan. Työelämän hyveet voidaan jakaa neljään ryhmään. Ensinnäkin voidaan puhua yhteisöllisistä hyveistä, jotka kertovat meille, minkälainen on hyvä työyhteisö tai minkälainen on hyvä työtoveri, minkälaisia meidän pitäisi keskenämme olla, jotta se meidän työyhteisömme olisi paras mahdollinen. Toinen ryhmä hyveitä on sitten ne varsinaiset työnteon hyveet, jotka kertovat, minkälainen on hyvä työntekijä. Nämä ovat niitä, jotka useimmiten näkyvät organisaatiosta myös ulospäin. Sellaiset kuin ahkeruus ja sinnikkyys ja innostuvuus ja muut siihen työn tekemiseen liittyvät varsinaiset hyveet. Kolmas laji hyveitä ovat sitten johtamisen hyveet, jotka tekevät meistä hyviä johtajia tai esimiehiä. Nämä johtamisen hyveet ei suinkaan ole ainoastaan esimiesten omia pikkuaarteita, vaan näitähän tietysti me jokainen tarvitaan. Jokainen meistä johtaa, jos ei muuta, niin itseään omassa työssään. Ja sen takia näitä johtamisen hyveitä on hyvä hallita meidän kaikkien. Mutta koska kerran johtaminen on oma taiteenlajinsa, niin on syytä erottaa ne vielä omaksi ryhmäkseen. Ja neljäs ryhmä hyveitä on sitten ne varsinaiset ammatilliset hyveet, joita on lääkäreillä omansa ja insinööreillä omansa ja opettajilla omansa ja niin edelleen. Näitä ovat määritelleet monet ammattijärjestöt joko ihan suoraan ominaisuuksina ja hyveinä, joita tarvitaan, tai sitten vähintäänkin rivien välissä, kun ovat pohtineet sitä, että minkälainen opettajan pitäisi työssään esimerkiksi olla. Näitä kaikkia tarvitaan. Jos yksikin näistä lajeista puuttuu, niin luultavasti sitä organisaatiota ei sitten ensi viikolla ole enää olemassakaan. Meillä voi olla tilanne, jossa meillä on työyhteisö, jossa kaikilla on erinomaisen hyvä yhteishenki. Se yhteisö toimii kuin unelma yhteen. Siellä on aivan loistavat esimiehet, jotka tietää täsmälleen, mitä heidän pitää tehdä. Siellä on huippuluokan ammattilaisia paikalla. Mutta jos puuttuu työnteon hyveistä, esimerkiksi ahkeruus, niin se homma ei kovin pitkälle luista, kun ne kaikki istuu siellä kahvihuoneessa koko päivän, eikä kukaan tee töitä. Niillä on aivan liian hauskaa yhdessä, tai ei liian hauskaa, mutta kun on vain hauskaa, eikä saada mitään aikaan, niin luultavasti konkurssi on jo oven takana tulossa. Tai sitten meillä voi olla erittäin ahkeria ja erittäin ammattitaitoisia työntekijöitä, joita johdetaan parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta kun yhteisöllisistä hyveistä puuttuu joitakin olennaisia asioita, niin ihmiset eivät puhu toisilleen. Ei kommunikaatio pelaa eikä vuorovaikutus toimi. Ja sen tietysti jokainen ymmärtää, että sekään homma ei kovin kauaa kestä, kun se kaatuu omaan mahdottomuuteensa. Näitä kaikkia on hyvä pitää yllä, ja itse asiassa jokaisesta organisaatiosta, joka on olemassa ylipäänsä, niin nämä kaikki hyveet tavalla tai toisella löytyy. Kyse on vaan sitten siitä, että toimivatko ne kaikki siellä parhaalla mahdollisella tavalla, vai pitäisikö niitä vähän lähteä penkomaan, vähän selvittelemään, miettimään mitä ne on, ja sitten kehittämään niitä vähän eteenpäin, jotta ne saadaan paremmalle tasolle. Silloin kun niitä vähän lähdetään petraamaan, niin siitä seuraa paljon ja monenlaista hyvää sekä työntekijälle että sitten sille organisaatiolle, jonka palveluksessa ollaan. Työhyvinvointi nousee, työn motivaatio, työn ilo, kaikki hyötyy tästä näin. Työssä uupuminen vähenee. Esimerkiksi sellaista asiaa kuin työpaikkakiusaaminen ei tietenkään esiinny ollenkaan, jos ihmiset on esimerkiksi hyvän tahtoisia toisiaan kohtaan ja tietävät, miten yhteisössä toimitaan. Kiusaaminen on täysin mahdotonta silloin, jos hyveet on olemassa.
Ja toisaalta organisaation kannalta voidaan kestävällä tavalla nostaa tehokkuutta ja tuottavuutta ja tulosta, laatua tietysti myös. Tänä päivänä on tärkeää, että organisaatiolla on hyvä maine, koska niistä parhaista työntekijöistä kilpaillaan jatkuvasti kuitenkin. Jos maine on hyvä, niin on paljon helpompi sitten saada ne ihmiset, jotka oikeasti työssä tarvitaan. Jos tämän kaiken jotenkin summaa, niin sen voisi sanoa vaikka näin. On totta kai tärkeää, kun työssä kerran ollaan ja työtä tekemässä, niin täytyy kysyä sitä, että mitä meidän ylipäänsä pitää tehdä. Mutta se, mitä harvemmin kysytään, ja mikä on, jos mahdollista, kuitenkin ehkä vieläkin tärkeämpää, on kysyä sitä, että millaisia meidän pitäisi olla ja miten meidän pitäisi toimia. Oltiin sitten missä tahansa. Tämä on tärkeää ihan yhtä lailla paperitehtaassa kuin IT-alalla tai vaikkapa jossain kuljetusalan liiketoiminnassa. Mutta tietysti kaikkein tärkeintä tämä on siellä, missä se tärkein työkalu on ihminen itse. Silloin kun ollaan vaikkapa koulussa opettamassa tai silloin kun ollaan sairaalassa hoitamassa ihmisiä tai silloin kun ollaan tekemisissä vammaispalvelujen kanssa, jossa ollaan työssä omana itsenä, tehdään työtä omana persoonana, niin tietysti silloin kaikkein olennaisinta on se, että minkälainen se meidän kaikkein tärkein työkalu on. Onko se paras mahdollinen vai olisiko siinä jotain kehittämisen varaa? Nyt olen puhunut suuni kuivaksi, otan vähän vettä ja annan puheenvuoron teille. Kiitoksia mielenkiintoisista arvo- ja oikeudenmukaisuuteen liittyvistä näkökulmista. Ja sitten, onko kysymyksiä? Näetkö sä, Päivi, kun mä en näe tästä sinne? Takana on kysymys, mutta sinne okei, voi... Okei, hei, mikrofoni tuonne taakse. Sinä, niin yritysmaailmaan vien täältä 3 K:ta työohjeeksi. Kuunnellaan, kiinnostetaan ja kunnioitetaan. Ja mun mielestä on ollut tämän päivän teemaa aika paljon, että pitää osata. Ja sitten tässä lukee, on paljon käyty keskustelua, että onko vammaispalvelun sosiaalityöntekijöille eettisiä arvoja. Sitten on laitettu oikeudenmukaisuus, asiakaslähtöisyys, ihmisarvon kunnioitus, inhimillisyys, 2 SOSUA. Ja sitten se on itse sosiaalityöntekijänä, että on paljon empaattisuutta ja pyrkivät tekemänsä parhaansa. Ja mä olin kirjoittamassa, että ne on erinomaiset ne sosiaalityön eettiset pohjat. Ja mä oon sitä mieltä, että täällä on ne, jotka haluaa kuunnella, kiinnostua ja kunnioittaa, koska ei täällä ole kaikki sossut. Ja mä tiedän, että siellä on ihmisiä, jotka ei ole päässyt tänne, koska nyt on taloudellinen tilanne, mikä on. Et kiva, kun tulitte. Mutta varsinaista kysymystä ei ole, jos ei ole. Mä voisin sen verran kommentoida, että mä olen nyt viimeiset 3 vuotta kerännyt tällaisia mahdollisia hyveitä, nimenomaan työelämään liittyviä hyveitä, ja mulla on niitä nyt tänä päivänä 123 kappaletta. Mä löysin just 18 päivänä lisää siihen listaan. Sieltä löytyy muun muassa kuuntelevuus, kiinnostuvuus, kunnioittavuus, oikeudenmukaisuus, asiakaslähtöisyys, inhimillisyys ja niin edelleen. Mutta niitä todella on paljon ja se riippuu sit aina siitä, että mitkä missäkin yhteisössä koetaan kaikkein tärkeimmiksi. Ne on yhteisö- ja kulttuurisidonnaisia asioita ja sen takia on hyvä, että niitä on paljon, mutta niitä todellakin löytyy lähes loputtomiin. Ole hyvä siellä takana. Oli kysymys. Mä oon iloisen Milla Aspa-säätiöstä. Kiitos jälleen hyvästä esityksestä. Mä oon oikeastaan aika lailla innostunut ja kiinnostunut tästä hyve-pohdinnasta ja hyve-prosesseista, missä me ollaan myös Aspan kanssa nyt mukana. Mutta mua kiinnostaisi tällainen tilanne, kun me sosiaalialan ammattilaiset usein jaamme sellaisen kokemuksen, että me ollaan niin kuin puun ja kuoren välissä. Miten tällaisessa tilanteessa olisi hyveellistä toimia? Etenkin jos vaikka taloudelliset resurssit on niukat tai... Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kiva tuollainen pieni yksinkertainen tehtävä näin lämmittelyksi.
kaikki lähtee tietysti, niin kuin, on hyvä lähteä siitä kaikkein lähimmästä liikkeelle, eli siitä omasta itsestä. On paljon sellaisia hyveitä, joihin me nyt ei varsinaisesti tarvita sen ihmeemmin resursseja. On ihan yhtä kallista tehdä asia huonosti kuin tehdä se hyvin. Monta kertaa, monessa tilanteessa, koska se on meistä itsestämme kiinni, miten me toimimme, miten me asennoidumme, miten me ajattelemme sen oman roolimme ja sen, että mitä me ollaan tekemässä, minkälaisia me halutaan siinä olla. Mutta tietysti tällainen kokonaisuus toimii hyvin vasta sitten, kun se kaikkein heikonkin lenkki on saatu sille tasolle, missä ne kaikki muut on, ja sen takia kun lähdetään näitä hyveitä kehittämään, niin on hyvä lähteä siitä, missä se tarve on huutavin. Mutta viime kädessä tietysti pitäisi sitten saada kehitettyä sen organisaation ne kaikki neljä hyveen lajia sillä tavalla kuntoon, että ne toimii. Tästä maailmassa, jossa kaikesta on koko ajan pulaa ja ollaan puu ja kuoren välissä, kun ei ole tarpeeksi henkilöstöä ja tarpeeksi resursseja, niin totta kai se on jatkuva ongelma, mutta toisaalta eihän meillä koskaan ikinä ole resursseja tarpeeksi. Ei meillä ikinä tule kaikki työt tehdyksi, jos se on rahasta kiinni. Mä oon sitä mieltä, että hyveet on siitä hyvä keino, että kun ne otetaan käyttöön, niin saadaan aikaan niitä kuuluisia säästöjä, joista kaikki päättäjät on aina hirveän kiinnostuneita, koska sillä tavalla tehdään se työ helpommin sujuvaksi. Mä oon itse ollut työyhteisössä, jossa me laskettiin kerran, että meiltä menee työpäivästä siitä työajasta. Jos me ollaan 8 tuntia työpaikalla, niin meiltä menee siitä 3,5 tuntia sen pahan olon purkamiseen, minkä synnyttää se huono työilmapiiri meillä. Kun ruvettiin ihan miettimään, että kuinka paljon päivästä kuluu hukkaan. On se nyt selvä, että jos melkein 1/2 työajasta menee pahan olon purkamiseen, niin näin taloudellisesti voi olla kauhean järkevää touhua. Jos siihen voidaan vaikuttaa tällaisilla keinoilla, niin se on erittäin hyvä asia. Mä luulen, että se puun ja kuoren väliinkin saattaa jopa tulla vähän enemmän tilaa olla ja hengittää silloin, jos nämä asiat on kunnossa, koska näissä on kyse aivan ehdottomasti perusasioista. En tiedä, millä vastasiko tämä sun kysymykseen ollenkaan, mutta hyvin yritin kuitenkin. Siellä saako mikin tonne? Siellä oli ensin siellä Päivin luona. Ole hyvä. Joo, olen Soili Nevala Suomen lähi- ja perushoitajaliitosta ja kiitos erinomaisesta esityksestä. Haluan palata tuohon tekstiin, kun tuolla oli näistä ammattikuntien eettisistä, että onko asumispalvelutyöntekijöillä tai vammaispalvelutyöntekijöillä eettisiä ohjeita. Lähihoitajilla on omat eettiset ohjeet, niin kuin täällä tuli ilmi, että monilla ammattikunnilla on. Ja halusin sen tässä tuoda julki. Ja myös se, että tämä ajattelu, mitä tässä äsken esitit, niin on todella tärkeä siellä työyhteisössä kaikkien kesken. Kaikki uskon haluavat tehdä työtä parhaalla mahdollisella tavalla. Joo, ne eettiset ohjeet kannattaa lukea hyvin ja tarkasti ja miettiä, että miten niitä lähdetään. Sehän on vasta niin kuin se ensimmäinen askel, että ne ohjeet on olemassa. Seuraava askel on sitten se, että miten me viedään nämä käytäntöön, miten me ne toteutetaan. Kyllä siitä hyvä tulee. Ole hyvä siellä. Joo, kiitos. Ensimmäisenä, minulla on kysymys myöhemmin, mutta ensimmäisen tarvitsee vaan tervehti Anttia. Kiitos tästä puheenvuorosta. Venla vuosi 4 kuukautta voi oikein hyvin, eli Antti on Venlan kastapappi. Kiva. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia. Mun nimi on Anniina Kitula. Mä oon Validia-palveluista ja myyntipäällikkönä siellä. Ja tämä kysymys ei liity millään tavalla myyntiin, vaan ihan noin muuten tämän sääntöihin liittyvä ajatus, minkä esitit, niin se oli mielenkiintoinen, että missä kaikissa tilanteissa tarvitaan sääntöjä. Niin, tämä ei varmaan niinku kysymys, johonkaan yhtä vastausta, mutta mietin sitä, että kuinka tavallaan pitkälle sitä katastrofia voidaan miettiä, että missä kohtaa niitä sääntöjä tarvitaan. Mä tuon tämän esimerkin muodossa. Esimerkiksi sosiaalisesta mediasta, että luodaanko säännöt siihen, että miten niitä käytetään. Että katastrofi ei ole sellainen, että palvelutalo voi palaa, jos sosiaalisesta mediasta ei ole sääntöjä. Mutta katastrofi voi tulla jollain muulla tavalla. Et missä kohtaa säännöissä menee raja tai missä kohtaa niitä tarvitaan?
Tuo on hyvä esimerkki, tuo sosiaalinen media. Olisin sitä mieltä, että sosiaalisessa mediassa ei tarvita sääntöjä ollenkaan. Sosiaalisessa mediassa tarvitaan sitä, että ihmiset on hyväksyviä, suvaitsevaisia, vastuullisia, kunnioittavia ja oikeudenmukaisia. Näillä viidellä hyveellä pärjää aika pitkälle. Kun ottaa siihen vielä hyvän tahtoisuuden kuudenneksi, niin sen jälkeen se onkin koko homma siinä. Muuta ei varmasti tarvita. Ne säännöt tarvitaan vain sitä varten, että siellä saattaa olla joukossa sellaisia ihmisiä, jotka ei halua tehdä mitään muuta kuin kylvää, vaan tuhoa ympärilleen. Oltiin nyt sitten sosiaalisessa mediassa tai ihan missä tahansa. Ja jotta näiden ihmisten kohdalla ei sitten ajauduta niin kuin äärimmäiseen katastrofiin, jotta he ei pääse tuhoamaan koko systeemiä, niin meillä täytyy olla sitten viime kädessä jotkut säännöt, joita sitten heidän kohdallaan voidaan toteuttaa ja todeta, että niin kuin toi ei vaan käy kerta kaikkiaan. Mutta itse on esimerkiksi, kun olen rippikouluja pitänyt tässä parikymmentä vuotta, niin kuin tässä nyt kävi ilmi, niin mä olen siis pappi toiselta ammatiltani, mä oon rajoittanut kaikki rippileirin säännöt siihen, että yöllä pitää pysyä omassa huoneessa, uimaan ei saa mennä ilman, että joku on valvomassa, ja että nuotiota ei saa sytyttää sisätiloihin. Kaikkea muuta saa tehdä, kunhan ei tee toisten elämää ikäväksi. Mutta ne onkin sitten hyveinen paikka se, että mietitään, että minkälaisia meidän pitäisi olla ollaksemme hyviä. Mutta mitä vähemmän sääntöjä, sen helpompi niitä on valvoa, sen varmemmin niitä noudatetaan, koska ne on silloin myös hyvin perusteltuja. Ja sitten sen lisäksi mietitään, että minkälaisia meidän pitäisi olla, jotta meillä olisi kaikilla mahdollisimman hyvä olla täällä paikalla. Näin. Meillä olisi vielä tilaa. Siellä on kaksi kättä pystyssä. Vaikka se sinne ihan taakse ensin. Just siellä. Ole joo, hyvä. Niina Kinnunen, yksityinen palveluntuottaja. Justiin on tällä viikolla ollut Lööpeissä, että Suomi on Euroopassa semmoinen maa, jossa eniten työpaikka kiusataan. Miten me tästä tilanteesta siirrytään niihin hyveisiin ja paljonko tulee viivan alle tulosta, kun me tämä käppi saadaan kurottua kiinni? Me siirrytään hyveisiin sillä tavalla, että me mennään työyhteisöön ja mietitään, että mitkä on ne hyveet, jotka tekee tästä työyhteisöstä hyvän, koska niitä löytyy. Ja sitten me mietitään vielä sitä, että mitkä tekisi meistä vielä vähän parempia. Ja sitten me lähdetään selvittämään se, että millä tasolla me tällä hetkellä ollaan, ja sitten me lähdetään kehittämään niitä hyveitä, ja katsotaan, miten pitkälle me päästään. Tuollainen 3-4 kuukautta on ihan hyvä aika sen homman tekemiseen, mutta sehän ei tietenkään lopu koskaan, koska me voidaan olla aina vaan parempia. Mutta ensimmäinen lähtökohta on kuitenkin se, että meidän täytyisi tietää, että mitä me lähdetään kehittämään. Aika hyvä on, jos meillä on sellaiset perusasiat kunnossa kuin avoimuus ja hyvän tahtoisuus esimerkiksi työyhteisössä. Silloin ihmiset puhuu keskenään ja silloin ihmiset myöskin haluaa toisilleen lähtökohtaisesti hyvää. Sellaisessa ympäristössä se työpaikkakiusaaminen on aika lailla mahdotonta, jossa nämä asiat toimii. Eikä se loppujen lopuksi hirveän vaikeaa ole, koska nämä on vain sellaisia elämän ihan yksinkertaisia perusasioita, jotka on meille kaikille tuttuja, mutta joita me ei välttämättä olla niin kuin tultu ajatelleeksi, että niitä olisi hyvä käyttää myös siellä työyhteisössä. Se, miten paljon syntyy viivan alle tulosta, niin riippuen aina siitä, että minkälaisessa katastrofissa tällä hetkellä ollaan, niin joko ihan hirveästi tai sitten todella paljon. Mutta siinä haarukassa se kyllä liikkuu. Ole hyvä. Marja Vileen Porvoon vammaispalveluista. Mä palaan sinne puu- ja kuoren väliasiaan siinä, että vaikka me ollaan siellä puu- ja kuoren välissä, niin silti me voidaan tehdä näiden hyveiden mukaan sitä töitä silloin, kun esimerkiksi me ei voida myöntää jotain asiaa asiakkaalle, niin me voidaan avata se kuitenkin hänelle myöskin kirjallisesti, mutta myöskin niin kuin naamakkain ja perustella hyvin se. Ja siinä mä näen, että ne hyveet tulee esiin. Kyllä, joo. Siis on
Puun ja kuoren välissähän on ihan hirveästi yleensä elämää. Siellä on paljon pieniä elukoita, jotka viihtyy siellä ihan sujuvasti. Että ei se ole niin paha paikka kuin mitä sanotaan. Sellaiset yksinkertaiset perusasiat siellä täytyy olla hallussa. Niin kuin juuri se, että mitenkä asiakkaan kanssa toimitaan. Ja se, että ajatellaan, että tuossa on nyt ihminen eikä joku niin kuin vaivankappale mun edessäni, jolloin se on ihan heti saman tien toisenlainen se omakin asenne siihen systeemiin. Täällä oli eessä. Ole hyvä. Joo, Tuija Takala Kauhavalta taas. No en ole, tai olen puhunut aikaisemminkin näissä tilaisuuksissa, eli mulla on tämmöinen 17-vuotias kehitysvammainen, vaikeasti kehitysvammainen lapsi, joiden palveluita ollaan tässä järjestelty vuosien mittaan vähän vaihtelevalla menestyksellä. Ja mitä tulee tähän puun ja kuoren välissä olemiseen, niin mun mielestä, tai mun kokemuksen mukaan tämä on ihan helppo tämä homma, eli jos siinä viranhaltija toimii niin kuin laki sanoo, niin asiassa ei ole mitään ongelmia, että kyllä sieltä nämä ylemmät viranhaltijat painostaa tätä viranhaltijaa tekemään vääränlaisia päätöksiä, mutta hän tekee ne virkavastuulla tämä vammaispalvelun työntekijä päätöks, eli hän myös vastaa päätöksistään. Niin mun mielestä on todella helppo tämä ratkaisu. Tehkää lainmukaisia asiallisia päätöksiä. Kyllä, sääntöjen noudattaminen on tärkeää silloin, kun säännöt on olemassa. Mutta koska säännöt jättää aina tulkinnan varaa myöskin, laki on vähän niin kuin se luetaan, niin kuin se tulkitaan, niin sitä täytyy osata soveltaa. Siinä vaiheessa viimeistään tulee mukaan kuvioihin se, että miten me halutaan soveltaa, minkälaisia me halutaan olla siinä työssämme. Ja se on sitten taas heti näiden hyveiden asia sanoa, että miten lakia sovelletaan. Lakimiesten hyve on oikeudenmukaisuus. Jos ei laki ja oikeus toteudu, niin jos vaan pelkkä laki toteutuu, se on huono asia. Täytyy olla laki ja oikeus, niin kuin meikäläisessä oikeuskäytännössä hyvin tiedetään. Mutta tuomarilaki on se kohtuullistamisen säännös. Kyllä, se on nimenomaan se, että pitää osata olla paitsi oikeudenmukainen, niin vielä reilu sen kaiken lisäksi, ja sitten homma toimii. Ole hyvä, sieltä takana. Täältä oven suusta huutelen. Eli Marjo Varsa, sosiaalialan korkeakoulutettu ja ammattijärjestö Talentiasta. Ja ajattelin ihan tämmöisen pienen mainospuheenkin pitää tässä. Eli täältä oven suusta on saatavissa sit sosiaalialan ammattilaisen etiikkaoppaita. Ja tämä ammattietiikka on hyvin vahvasti mun mielestä juuri sosiaalialalla koko aika työssä läsnä. Se harkinta, se eettinen pohdinta ja nämä hyveet. Eli tämä on juuri niin kuin todella hieno puheenvuoro tähän päivään. Kiitos tästä. Kiitos. Kiitos. Vieläkö löytyy Antille kysymyksiä? Jos ei, niin kiitämme erinomaisesta puheenvuorosta. Kiitoksia. Kiitoksia.